Tietojen käsittelytiede. Makedonian kieli. Informatika. Makedonski jazyk. Tietokone. Smetač. Kannettava tietokone. Prenosen smetač. Taulutietokone. Tablet computer. Käyttöjärjestelmä. Operativen system. Verkkoselain. Prelistuvač. Internet. Internet. Verkkosivusto. Mrežno mesto. Sähköposti. Elektronsko pismo. Animaatio. Animacija. Algoritmi. Algoritam. Ohjelmointikieli. Programski jazyk. Konekieli. Mašinski kod. Ohjelmointikielen kääntäjä. Programski prevedovač. Tietokoneverkko. Smetačka mreža. Palvelin. Obslužuvač. Tietokanta. Baza na podatoci. Tietokonelaitteisto. Mašinska oprema. Ohjelmisto. Programska oprema. Mikroprosessori. Mikroobrabotuvač. Hiiri. Smetačko glufče. Näppäimistö. Tastatura. Tietokonenäyttö. Monitor. Tulostin. Pečatar. Levyke. Disketa. Tietokonevirus. Smetački virus. Virustorjunta. Antivirus. Tietokoneohjelma. Smetački program. Virtuaalitodellisuus. Virtuelna realnost. Muista tilata kanavamme. Не заборавайте да се предплатите на нашиот канал.